ruuvasi irti, että nyt riitti tämä. Tämä souteleminen, että näitä saapi muualta näitä. Ja tämä ei tuota tämä kone. Siitä verkkoa selästä ja lisää tulee näitä pasua. Siinä on nimimerkillä pakko. Kuukolla missä on. Joo, kalatan pitää tainuttaa heti. Palelle poikkia kerralla merkki. On totta hyvä ilmeys, ei muuta tässä niin. Hommassa niin. Aurinko paistaa melko lämpimästi. Ei kun näin tyyni ilma on siellä. Aurinko lämmittää. Paistaa kylmä heti ja nehän jo helsinkiläiset tytöt ja pakkaa on meidän mereen uimaa. Ne näytti uudestaan ilmeistä. Kyllähän ne jotkut kun ne jo uivat. Siellä minä jo se illalla pukkasin sen tuota haavin lihamyllyn läpi, ja tänä päivänä oli mummon kanssa tehneet pojat jo diili, että se pitää tuota on hampurilaisen päivä, kalahampurilaisen päivä nyt. No niin. Se joko se on vähän niinku lahnan näköinen jos, että se tarvitaan. Meillä niitä kaksi kylmiä isoppa, niin ei me sitä tuhota niin vaan. Ei, mä ihan. Mä vielä ihan. Syömme sen, mehän syömme sen. Ei tämä ollut. Tässä jonkun vuorokauden ja vielä kylpunaiset noki tuossa. Ei tuossa oja vastahan se on tuossa kylmä vesi ei sinne. Eri kalat. Joo, pitää mielellä. Laditella vähän. Ei. Oh, katoppa mikä siinä. Nyt tämä kannattaa kuvaa. Niin, joo, alkaa. Ja suu aukesi. Ui, uita. On se ahve rupes liikkumaan, vaan kun nyt tuota... Lähden sinä tähän aikaan tässä ahve. Mulla on tihjempi verkko täällä. No tää ei joku viisikymppinen verkko tämä. Mm. Isohan tämä on ahve. On, komia ahve. Tähän se olla. Verkko. Niin, kusti. Ihan mulla vai karkku tässä. Se karkku. Vähän varoittaa, ei käsi jää siihen. Niin, se on sitä sen. Siinä tulee se reikki. Joo. Tämä on tuohon silmien päälle kopsauttaa, niin se on tämmönen luupää siitä kyllä. Tärähtää sen verran. Aivokapasiteetti tärähtää sen verran. Mehän silloin kun... Kauankohan siitä on varmaan 7 vuotta, kunhan mitähän se kusti antoi, oli aika pieni kuin mökillä tuota kalasteltiin silloin tuota. Silloinhan me haukia saattiin, silloin niitä on valokuvia vaan siitä hauvin kautta. Niitähän kyllä haukia tuli tuhannosta pötkettä ja ihan laillinen. Joo, no sen verran harvoja nämä verkot, että ei sitten ihan pienet päin tulekaan. Se niitä viime keväänä, niitä tuli kyllä silloin en. Sillä on heti, niin niitä tuli aika hyvä, kun se oli siellä reikki. Oli joku pari sankollista mitään. Niin. Niin, niitä oli aika runsaasti. Tuo on herkkä kala tuo kuva. Sillä ei kituisettaa kiinni. Lähti kansat tähän, kävi kelekalla ajaa jälkeen, että ei tuota... Tosissaan se tuota... Sano, että sitten ei tohittu lähteä enää, kun ei sinne päässyt, kun se, että se oli niin... Meni paapiseen hyhmä ja vesi siellä välissä, niin että heillä ei ole se pilkki homma. Joo, suolta. Eihän sitä kelekalla päässyt kulkemaan monessa paikkaa. Niin, siellä...
sillä lailla heistä tuntuu olevan tuota silloin niin sanottu. Muu hommia ne oli sitten pojat tehnyt. Tuota. Sotalla rupia. Vieläkö niitä? Tuota ei kannata kuvata. Nyt oli haukinkohalla poikkeessa kanssa. Olisiko ne Tervajoki sun yrittämistä tuossa, että päästetään luvahtamaan. Siinä ei ollut minkäänlaista aittaa. Siellä. Minnekään se meidän pölli pyöriskeli meni. Sehän onko niin kova sit tuuli eilen, niin sehän on täällä jossain. Rantakivikossahan se jostain töröntää tuota. Se omistaja kävis ehkä. Tuossa se on semmoinen rasvakasan, kun tuolla oli rematoria ja siitä niin sieltä se kuulee, on se yllättävän talven jäljiltä, niin on se, itsehän se saa ne itsekään ne sisäisukki pitämään, niin eväänjuuret ja kaikki niistä rasvasta. Aivan sitä, että ruokkaa löytyy talvella. Niin me sitä tässä katsotaan, se on talvella. Tämä on 9. kuha, niin onhan niin. Tämä jo. Ja kiitettävälle tuota, alkaa niin kuin mennä tuota pistepuolelle tämä meidän kalakaan. Nyt on tuota, etelän miehelle niin tuota. Lahana mennään tehdä omaa valmiita. No, me ollaan nyt niinku sinne urheilukalastajat nakataan takaa. Urheilukalastajat. Eikö se ole riittää semmosia ne urheilukalastajat tuolla, kun ne tuolla joki, ne kävi lohenpyynnissä ja mitä ne saapi, niistä otetaan kuvaa ja sitten päätetään se sinne uimaan nätiin. Niinhän ne niitä sitten esitteli. Niin, niin. Ja näin sitä ja lähti virkkeenä, niin. Ei mitään tullut. Veri valluu pituudesta. Vihtorikin otti ja puukolla tuossa oli se ahvenolta, kun se otti sen kituiset raapasiisiin tähän sammaan kouraan ja puukolla. Kyllä kai se kesäisikin jonkun ahvenen ehkä.